Mikä se on se kappale? Operas Strodis Grada, mikä Blobras Strodis Strada. Onko se vaan hyöpänä Skroda? Te ette itsekään mistä te puhutte. Sitä kappaleesta Stroplas Strodis Grada, kato vaikka YouTubesta. Tai ehkä tohtia. Siinä on peissi. Missä on peissi? Siinä kappaleessa se on basso. Totta kai kappaleessa on passu. Siinä on extra basso. Siinä on peissi. Onko siinä läskipassu? Kontrabassu palkko. Niinku tämä keittiötäri hedelmä, se lihapullia pyörittää. Radiohan tappoi videotähden, eiku mitenkä se video tappoi radiotähden. Niin se laulu menee. Jätkähän on kulttuurelli, kun tietää tommosenkin. Sitten jos tiedät vielä esittäjän ja kappaleen, niin... Ei muista. Video Kill the Radiosta. No se. Tästä esittäjä. En oo tynnyrissä asunut, vaikka Iisalmessa on syntynyt. Eikö se oo sama asia? Niissä on pikku, siinä on harva pieni ero. Iisalmalaiset ei oo sen verran tehdä tynnyreitä, niin se on vähän... Watsi männöö tuolla. Ja Watsi. rekka männöö tuolla. Pitääkö me ottaa kessiä ammutaan? Ei me nyt kessiä on rekkaa, mutta... Ei nyt kessillä. Ei me kessillä. Tässä on pysähtymä. Okei. Lähetetään riehuva konepistoolimies nytten kimppuun. Tähisevä. Tähisevä nää kasaa. Ajaako se edes tiellä? On Se siellä. meni ohi toinen meni tonne toiseen suuntaan. Käy... Olette laittamassa risteyksen miinoja. Tai tähän tielle, mikä menee tässä. North, Hei, tuolta West, tulee East. Ämrä. Sitten piilo. Mitä te oikein teet? Teet 100. Tää ämräppiä piilos. Osataan polttamme rekkaan. Siinä lentokoneelle paikka. Hei, tuolla Nordwestissä tästä olisi niin risteys, käyn mä sinne heittämässä niin jalkaväkimiinan tai 2. Jos toi yksi rekka menee tästä meistä nyt ohitte, niin... Ja tuolta tulee pohjoisesta tulee 2 autoa. Se on aika liikenteinen se risteys, niin Vois olla tähän lähemmäs parempi. ja kun laittaa tosiaan sinne risteykseen, niin se hoitaa vähän kuin nää... Se on samalla miinut kaikki nämä 3 tienhaaraa käytännössä. Jos mä käyn vaan jollakin näistä tienhaaroista, niin sitten vaan 1 tienhaara on miinut. Risteyksessä on kaikki 3 yhdellä miinalla. Joo, mutta ei ne aja siihen kuin kerran ja sitten ne hylkää sen ajaa ohi siitä risteyksestä. Ei ne niin usein. Nyt niillä kävi joku härö tuolla, ne tönii toisia. Joo, niin siellä on niinku 3 autoa yhdessä suunnassa. Nyt vois muuten harkita, että pistäis sillä kessillä sinne. Ei vaan nyt me taas selvittäis. Ei ne kyllä ajaa osaa, se on kyllä se... Jos se tulisitte tähystelle, niin mä voisin jopa ottaa pinkasta ja laittaa tänne risteyksen miinoin. Joo, mä täystän. Tulkaa toinen, niin täystään tonne... Tai te näette sieltä tonne varmaan kaikkiin suuntiin. Westiin ja Northiin ja Eastiin. Aika lailla. Joo, mä lähden menee. Mut se hetkinen. Edi. Mikä? Se oli se asetus eessi, että saa pitää interaction menot, se ei tarvitse mennä Mitäs päätyyn. ne vielä pyörii siellä? En mieti. Kaikki on resetoitunut yhtäkkiä, no päät asetukset. Vähän sapee.
Eikö ottaa kessi? Aina pitää olla kessi siellä. Tää on niin liikenteinen riski, josta... Yli. Joo, silka tulee. Silkkaa. Silka tulee sieltä nordista. Joo, mä ryömin suosiolla vähän kauemmas. Siksi. Nyt on epäilyttävästi pysähtynyt. Mene pois. Sieltä on tullut pohjoista aika paljon olla kaikki tänne länteen. No, mä lähden juokseen nyt. Tähyskelkää kuuluu. Joko se silka meni? Joo, sekin meni jo länteen. Joo. Tähyskelkää erityisesti Norkosta sinne mä en näe. Vestiin mä näen jotakin. Vahvis. Ei ota joku pitemmän matkan sitten. Ajoneuvo. Joku neliovinen. Tullaanpas takaisin. Mennään kattoo ajaako ne niihin miinoihin. Saadaan suolattua ne sitten. Panssarotu jeepitä vasta. Se voi olla, että se kestää ne miinat. Eikö se ole vanha kuorma-auto olisi? Mä kyllä luulen, että siitä menee renkaat ja ne miehet hyppää ulos, niin se olisi hyvä olla valmiina suolaamassa. Mä koitan. Mäkin on täällä. Räjähti. Jatkaa matkaa, ei mitään hätää pojalla. Eri En ovat pysähdy. tuonne Eastiin päin. Ai jää ehkä seuraaviin miinoihin. Pisti vaan kaasun pohjaan. Takarengas siltä taisi mennä. Nyt sit meni takarenkaat, joo. Pysähti. Ei pysähty. Ruvetaanko ampuu sitä? Mä otin kaakana Ei se mitään auta. Ei. On se ainakin helpompi maali sitten jollekin muulle. Haetaan vähän räjähtävää ja mennään tonne itään, tonne hiekkatielle katsomaan. Joo. Se on tietysti tulossa kuorma-auto. Eikö siis maastoauto? Kuinka kaukaa? Aika kaukana vielä, mutta tulo. On se tulossa. Hetkinen, se on Panzer, se on PTR. Se on tulossa PTR ja polttoainerekka sen perässä. Varmaan kerkee enää laittaa pommi. Ei oikein. PTR tulee aika vauhtia. Luulisin samassa konvoissa molemmat. En osvatti liikkuis nyt yhtään. Menin notkelu. PTR ei oo tossa suunnut mitään. Mitä? Polttoainerekka ajaa tien ulkopuolella. Ne lähtee tulee suoraan tonne. Nyt se jää jumiin. PTR, onko se jatkaa? Joo, PTR jatkaa matkaa aukoon tietä, mutta näyttää kaveriksi siitä. Nyt vois melkein kokeilla pistää granaatilla tätä polttoainerekkaa. Tai sinkoa. Saako PTR? PTR on ajanut jo ohi. Koitetaanko pysäyttää rekka? Polttoainerekka on tuolla oikein puolella. Voit melkein kokeilla.
Se on gradi eikä polttoainerekka, se on high value. No niin, gradi tulee kohta talon takaa näkyviin. Ei se pysähy millään. Ei ainakaan käsiaseiden tuliksi. Se vetää raketteja. Tuhotaanko? Tuho vaan. Tuho. Singolla. Homolehmä. Ylskään me ei lähteä pois, jos se kohta pistää. Lähtää vittu. Oikeesti. Tuolla on miehiä tuolla Northeastissa. Onko ne omia? Nyt tuli suoraan auto. Minun ukko jäi. Terve pojat. Terve. Joko me saatiin seuraava tieri? Ei vissi vielä. Vähän Fuck. vielä. Meillä loppuu raja. Niin loppu. Mulla on niinku yksi. Mäkin otin häälitessä. Onks meillä mitään niinku jäljellä? Oisko missään helppoa kohdetta, mitä vois räjäyttää? Yksi kertasinko, no tossa kulkee silkaa ees takaisin, mutta pitäis olla No siinä. niin, ei se. Tuollakin meni Gradi ja PTR tuolla toisella puolella. Onks teillä räjähdettä ollenkaan? Yksi. Claymore ja pari. Tuossa on tien toisella puolella on kuorma-auto, josta on ammuttu kuski ja renkaat paskaksi, se vaan istuu siinä se kuorma-auto. Tie yli siitä ja räjähe siihen kuorma-autoon, niin se poksahtaa ilmaan ja saadaan pisteitä lisää ja seuraava. Onko tarkkaa sijainti? Se on tuossa markkerilla, mihin mä pistin, että silka liikkuu etelään. Siinä. Käydään katsomassa niin. Se on ihan siinä tien vieressä, varmaan löydätte Joo. kulkumeitossa. Me lähdetään johonkin räiskiin. Oho. Teillä on miinat siellä, paukku. No niin, jos se silka ajaa sinne. Pysyy paikallaan sitten. Hei, merkatkaa, jos ne on jalkaväkimiinoja, niin kuin mä tuossa alussa kuuntelin, niin merkatkaapa karttaa, että siinä on jalkaväkimiinoja, ettei omat juokse sinne. Niin miinoihin. Nyt joku lähestyy. Lähdetään meidän pohjoiseen ja katsotaan, jos me saatais sitä jalkaväkeä listettyä. Siinä on joku peissi tossa. Joo, tossa missä on Abrams, niin siinä oli meidän miinotteet, mut M-Rap ajoi niistä läpi eikä sanonut ollut milleskään. Takarenkaat sit No meni. just. Mä laitan punaiset pisteet merkeille, missä on niinku per kappale. Joo. Lähdetään Kevä- pohjoiseen meidän tänne. Käydään myö mulkaisee se rekka, jos se on siinä Joo. vielä maalina, Pistetään. helppona. Ampukaa ilmaksi. Joo. Ei ois Claymore. On mulla yksi Claymorekin. Siihen molemmin puolin kato sille ristiin. Voi olla, että tällä tiellä ei hirveästi ole enää toimintaa, kun täällä on sodittu niin kauan. Näetkö se sitä autoa? No tossa se on keskellä tietä. Ja onks toi raato? Älkää tulko ihan lähelle, että pidetään vähän välimatkoa. Näkeekö kukaan ehjää rekkaa? Jät. Tossa suoraan Southwestissa on. Jäkää tähän mie piritä. Olisiko sieltä rekasta mitään luuttia? Kato, onko sieltä mitään. First aidit oli vaan, otin pois. Joo, otat kaikki.
Timeri. Timeri on kyllä paras. Se pongin laittaa kuoleen, niin se räjähtää sinne. Se näytti joltain komentorekalta, ihan oulun näköinen, ei ole mikä tavarekka ei se oo. Se voi olla 15 pojo. jos mä menen tänne Northeastiin tai siellä tuonne. Rupes kysäsen noitten radiokanavalta, että mikä niillä on meininki. Kellekään yhtään mitään. Tää pitää rajattaa. Monsteri, miten meni siellä peissas? No. Ihan hyvin me saatiin koko peissi täältä. Täällä on polttoainerekka, jota lähti just ajamaan. Ampukaa se kuskis. Siinä oli äijä elossa, ampukas. Tarvitteko jeesiä siellä? Joo, me tarvittais granaattia tai jotain tänne, että saadaan toi rekka räjäytettyä. Se on ajokuntoinen. Niin, no joo, voidaan me ajaa se peissiinkin. Ei sitä viittis siellä räjäyttää. Se on kyllä ihan totta. Onkohan tällä ukolla... Hei, ota tältä ukolta rajatella äkkiä lippaita. No me tullaan sinne, niin katsotaan. Meillä on haulikkoa ja kaiken maailman femppeleitä. Joo, meillä on ammukset ihan finitto kaikilla. Nähdään kohta. Joo. No mennään auttaa. Niillä on rekka vielä tuhoamatta sieltä, mutta ehkä haulikon slageilla tohon keulaan voisi jopa mennä rikki. Se on se M60 ja siihen 4 vyötä, sillä ainakin menisi. On mulla Claymorekin, jos sen saa paikalleen. Claymorella muuten lähtee. Ainakin ennen lähtee. Oon kokeillut. Piuhka räjähde. Piuhka panos. Aivan. Raskas piuhka panos. Se on semmonen taukopäivä. Onko 16 päivää? 6-7. Haulikkomies kärkeen rynnäkköön. Täällä on sitten... Tää pitäis olla omien hallussa, että katsotaan. Tää meni hyvin. Täältä tullaan! Omia! Hei. Ei meillä ole ammuksiakaan, joilla me pystytään Pitäisikö mun jäädä tänne ylös tästä? vahingossa. Jää vaan. Siinä on rekka, pistäkää se sanomaan box. Mitä sä purat siihen? Ylimääräisiä lääkintätarvikkeita, mikä pöllyn viholliselta. Joo, minäpäs otan niin. Tossa kyllä tuolla Makeellakin oli paljon. Onko sulla eli jotain räjähettä? Oon mä Claymoren, kun laitan viritän tähän. Okei. Mennään kauemmaksi vähän. Mennään vaikka tonne... No, mennään tonne tornille kattoo. Tossahan on joku betonimuuri. Täällä on rajat. Mä en näe mitään tonne länteen. Pohjoinen hiisi näyttää selviltä. Tässä on Hiluksen puolella. Hiluksen puolella. Mitä siellä on? Oli aika iso Claymore. Oli. Se oli se teidän. Vaihe vaihtu. Jes, Hieno homma. lisää aseita äkkiä pistää.
Jes, Looting. hirveä mälli. Meni koko talo siinä samalla. Meni näköjään koko katos räjähti. Varma niin kuitenkin. Tää haulu etänään. Hei, onks siellä muuten mitään rangefinderia tai mitään semmoista? Verkkokalavapsi liipistä. Ei op. No kysytään kyllä kartosta tai Niin. jotenkin. Kartasta vaan kattella. Hennarin jälkeen vaan sopimassa. Heitetään kivellä ja jos kivi osuu, niin sit se on kivehettämän päässä. Tai sitten heitetään tiedät kyllä mitään. Mölkky. Heitetään mölkkyä. Tai kyykkää niinku sieltä teilpäin. Tai sitten heitetään keppiä, eli kusta. Suomen armeijan liekin heitti tämän päässä. Luonne se näkyy, niin silloin kiitos kun se ei. Sinne se jäi. Kepin nokka. Tämä on joku ankkurinta. Mitä minun silmäni näkevätkään, tuolla uatsi mettässä. Mennääs kattoo. Saanko ampua miltä haulikolla renkaan vasta? Ammut ensin kuskia sitten renkaan. Tiellä nyt liikkuu joku vaunu. PTR taisi olla. Liikkuu Nordissa Southiin tuolla Eastissä päin. Annetaan sen mennä ihan rauhassa ohi ja sit Se on aina käydään ajan tän uatsin kimppu. Gradi on paikallaan Northwestissä. Näkyykö sillä jalkamiehiä? Mulla on kiikareita noin kauas. Katsotaas. Mä päästun katsomaan, miksi mä arvioimaan etäisyyttä. Täältä mä en arvioimaan. Uatsi on täällä mun luona. Se on vaan mystisesti tyhjentänyt jätkä tulos siitä. Joo, Back in the Black, mikä tilanne? Tulkaa tänne minulle päin. Täällä on uatsi, se pitäisi räjäyttää. Gradi on tuolla Northwestissä, niin Radin on arviolta jotain 250 metriä. onko tarkka? 250-300. Hyvä, tarkka oli. Joo, toi ei ollut vaan minun ampuma. Koitanko? No niin. Mä mies sais. Millä sä amput sitä? GPL. Sehän meni hienosti. Se oli tarkka arvio. Se oli ihan 100-250. Lentiköhän se Gradi ohjuspiipusta siis? Tais mennä. Jätkä täällä pistää kaikki päässä.
Ei escape. Kaikki pistetään paskaksi, minkä laki sallii. Ei jätetty. Ei jätetty. Saatiin myös sillä ekalla hyökkäyksellä tuohon Gradiiniin jotain aikaiseksi, koska se oli hylätty tonne mutkaan. Kessi osuu aika lähelle sitä paloita on. Fragmentsit osunut renkaaseen tai koneeseen, et sanoi, että ei, keltainen rengas! Hyi! Toveri, näitä rengas on keltainen. Keltainen. Ei voi ajaa! Ei voi ajaa! No can do! Jätkän Tökkään niin yhtään ollut venäläisaksentti. oli. Jätkän do! Juttundu. Nje. Venäjäksi ainakin vihollinen on Brack. Brack. Joo. Sтой! Prozaju rushi! Seis, prota asees. Ei dumpas. Rukki ver! Kädet ylös. Pomogicie! Auta minua. Luuma kiishali. Mikä? Kiishel? Luuma kiishali. Lumu kiishel. Tarkoittaa tässä. Oho. Nyt, Sain. nyt iskii, Itsemurhapommitteita sitä. nyt iskii iso vaihe tuulettimeen. Kakkatuulettimeen. Oliko nyt oikein niinku kakkonen meni tuuli? Eikö nyt on kolmonen jo menossa? Siinä on kakkonen riitteen tuulettimessa. Kolmen riitteet on jo tuulettimessa. Silloin kannattaa laittaa suojalasit päähän ja rapaatissa roiskuu. Pitää varaa tekapäivä edelleen. Mikäs se sit kolmas on tässä nyt kahvimainen? Kyllä nyt on kovemmat ainakin avineet. Kahvimait. Vittu teidän kanssa kun pelaa, ei tässä pysty pelaamisesta tuu mitään, kun ne ei ihan nauraamiseksi. Saatiin aina Teponille kolmosta. Jätillä oliko sulla kiinnostus niistä valeista? Joo. Tässä on tila. Tässä olla tila. Joo. Oot asentanut osvat, niin mene suoraan Southwestiin tonne mäen päälle, missä on tuo helvetin iso kivi. Joo, nyt on asen. Se on Vestimäen päällä. Southeast. Perkama. Aina jotain. Pakko käydä kohta kuselu.
Mitäs me sit tehdään, jos ei tästä tietä tuukkaa enää mitkään? Naara. Jaa. Itku tulla. Siinä on nyt sitten jalkaväkimiinaa teidän puolelle, sitä jalkautuu porukkaa pari Claymorea ristissä. Vaikka koko verkan kortti. En laittakaa suurin piirtein kotiin. Nää nyt on täällä helvetin iso kivellä. Jaha, laukauksia tullut. Perseeseen. No ne on tuolla Southwestissä, vihollisen jalkauksessa. Onko kaukana? En tiedä, jos ainakin pois kun napsuu kinttari. Joo, menee otota vaan irti. Otetaan kans, jos ne näkyy. Tuuko teidän luoksessa lähti perään? Me vähän iistiin päin. Nyt ois ne kiikarit hyvät. Kuulosti kyllä, että se tuli niinku täältä hiekkatien kohilta. Niin, kävikö Osvaltti muuten tutkaa miinattamassa? Mikä on tosi ihan vieressä. Näettekö tuota tutkaa? Enpä nähnyt semmoista. Se tuolla vihujamerkillä, niin siellä on kanssa se tuo tukka. Meidän saatissa vai? Niin, Southwestissa. Tässä missä mä oon, niin näkyy. Sehän se on. Sieltähän ne kato ampu heti. Mentiin liian lähelle tutka-asemaan. Olisiko minun pitänyt laittaa ne Claymoret aktiivisissa tein? Ei tuu sitä valikkoa, että räjäytä pommi 1-2. Pitää laittaa joku räjäytysvehje kiinni siihen. Räjäytysvehje kiinni. Niin se kläkkeri. Mulla on edelleen se kertosinko. Näetkö sä Edi tota tukkaa? Kummalla puolella tietä? Se on tällä puolella, tässä missä mä oon. Suuntaa 200. Mitä on pyydetty aakoon? No ei vittu, no on sitten ihan hyövyttömiä, kyllähän minä semmosia tiin. No mulla on se vitun laakas. Niin tutka, perkele. No vitun laakas sinne topi mun mukana. Niin se kai. Lähetään masa vittuu tästä. No ei aleta leikkaan, kun Ränne kyllä ampuu, jos ottaa sen. Ryömimellä vaan. Mut se Osvaltti ylhäällä. Joo, laittoi savua se leikki. Tullaan yli sinne iistipuolelle, jätetään toi tohon tutka-asema ja rauha. Tiedetään tähän missä se. Joo, se olisi iso mälli ottaa pointseen, mutta jos on noin vartioita, niin mille siihen meet 3? Kumpikohan tuttu tuolla? Oliko toi se? Jos näette valakkeen savun, niin minä on siitä vähän tänne norkeista. Äsken näin jossain tässä meidän itäpuolta. Mitä? Savun missä osvattiin.
nyt ampuu taas mennä. Taisivat suuttua aika reilusti. Viime hetkellä kerettiin siitä yli. Joo, aika. Ryssiä taitaa olla norpeisesti. Solmiin kengännauhoja siitä matkalla. Joo, pitäis koittaa löytää joku turvapaikka. Joo. Jahtaikohan ne meitä vieläkin? Jahtaa. Tuo osvatti ihan easy tälle puolelle tätä vuorta. Mä haluan, että lähdetään southeastiin. Joo. Northwestissä näkyy joku rekka tuolla Raunio-kaupungissa. Ne vaan jahdata meidän. Ja jalkaväkeä. Ei jää. Siellä Raunio-kaupungissa näkyy myöskin jalkaväkeä ja... On perässä tullut ryssiä hävityä. Lähtää menee täältä. Annatteko anteeksi, jos meni ohi? Narniassa nähdään. Niin aina. Olis. Se on se 2 puolella nyt. Oota. Mä lasken taskulaskiminen. Taskumapilla. Sinne on arviolta noin 350 metriä. Siinä on 50 metriä liikaa. Mä saisin singolla ammuttua. Pitäisikö teidän hipsi ensin tonne paloasemalle? Joo. Ennen kuin me heitän täältä mitään. Mä menen passiin haadakoliinnekin oven nurkka. Meidän masa kans. Helpommin osuu läheltä tonne paloasemalle. Tikapuut on tällä seinällä, päästään katon kautta sisään, niin ei tarvi pääovesta. Onko se osvatti jo paloasema? Meleikki. Jos osvatti pystyy menee sinne ilman vihollinen huomaan, niin kyllä mäkin varmaan pystyy. Täältä voi kikkailla tikapuista sisään, niin ei tarvi pääovesta. Mä tein kartasta pystyi aika tarkkaan lasken, kun se oli niinku Pythagoralla on se 250 toiseen plus 250 toiseen ja siitä 4 juuri, niin se oli 350. Outahan lasketaan se etäisyys sieltä aikaa. Paitsi eipä tieltä tajua katolta päästä sisälle, mutta onpa ainakin lähempänä. Homma alku. Omat näitä. Ei, vihollinen tulee takanta. Osvatti, onko sä hengissä? Joo. Okei, mä tuun sinne. Mä Ei lasken ehkä kannata kiivetä ylös. Ei. Kato, että olisiko tästä tornista päässyt paloasemaan, siellä vitu. Voi perkele. Ampuu just ton mäen takaan. Teille päin. Ilman suunta. Southwest. Ei oo ollenkaan hyvä tämä nyt. Pitäisikö mun mennä sisään tänne? Mä näen. Kato masa sitten Northwestiin päin. Sieltä varmaan kohta tulee tänne päin porukka. Vihollisia. Niin. Ei kyllä hyvältä näytä.
tornista ei oikein voi ampua. Joo. Tää kohtelee noita ikkunoita niinkö ne ois seiniä. Joo. Ei hyvä. Voisi olla parempi, kun koettaisi vaan pysyä mahdollisimman hyvässä suojassa odottaa, että se vihollinen tekee jotain helmaa. Joo, koetin vähän. Nohan asuu tuohon kuorma-autolle asti, niin ei levinnyt paljon jos nuhaa. Saatko sä jotain sieltä henkilöä? En tiedä, ainakin reijitti se kuorma-auto, että ne ei edes levinnyt paljon jo tuolle ettäisin. No, jos ne on laittanut siihen vähän niin kiinteen tuossa. Hei, näettekö te sieltä, olisiko ne turvallista mennä jonkin kohta ampuun? Eipä oikein. Vaikki sisällä. Voi vihollinen tulla tuolta Nordwestista. Yksi ryssä tulloo sitä kuorma-auton vieressä kohti. Mutta kun ei näe niitä yhtään ja ne näkee niin hyvin. Joo. Lähettekö te menee eteenpäin? Vähän eteenpäin. Tuossa olisi Nortissa rauni, jos me sprintattaisiin sinne. Se olisi. Vittu! No. Vittu. Minä, hei hei. Oliko me selässä? Ei. En oo kaikki ees. Hei, jos me pääsis vähän korkeampaan maastoon sinne. Uraa! Mä lähden menee. No niin, nyt No on niin, nyt on ihan vihollista. vihollista. Tapasin kivikon. Joo, Edi kannattaa koittaa ekan juosta sinne kivikolle sitten siitä. Sai yhden haalikon. 50 metriä vittu. Ei tuhoanko mä ton rekan nyt? Nortissa vihollista kive. Tie, kivi, vihollinen 50. Mä en näe niitä. Tulee liian lähellä. Lähellä on. Nää ampuu lehtien läpi. Nää on osoitteeseen tossa vähän. Hei, mä voisin koittaa tuhota ton rekan nyt. Ne tulee 320 easy. vihollinen. Rekan luona 2. Mä koitan haalikon. Se on toinen vielä. Rekasta oikealle. Tippu. Hyvä. Meidän puolella on vielä Nortti-puolella, lähellä. 320 oli viimeksi tänne. 50 metriä. Taitaa tulla kopteri. Joo, kiitoksia sisseily, riittää mulle nyt vähäksi aikaa. North-eastistä kaukana. Sain sen koukkaajan Nortista. Mä saan kaukaa ton yhden.
Tää on vittu sotaa jo. On mä jo haulikolla saanut paljon 2 kertaa alkusutta auki. Tällä häillä sitä kun katsois, että kun Tästähän mä pystyisin ampumaan jo ton rekan. onko täällä vaunuja. Juotaanko? Päästetään vaunuis vielä. Meinaatko? Pääsee kyllä hengestä alas. On Claymorekin ja pommiikin, jos vaan pääsis tarpeeksi lähelle. Kyllä. Tää pomppuhalkka on kuinka automaatilla. Bensa-asemalla se oli jossain vai? Missä on siellä? Näkö se vastas takaisin? Ainakin. Pitää kohta saa aakkoppalla. Kuoli. Vielä on pari. Morsis pahaa. Tässä paikkaa Edin osan. Mä itselleni sain yhden laastin. Se oli viime. Kuinka sen? Joo, pannaan sen takaa jossain tuolla. Ampuu tosta aijalla. Kipinä iski Joo, 2 jätkää Northwest siellä. Kaukaan tuo takaa. Nyt vois tulla vaikka minua. Meni vaikka minua. 2 pois. No niin mä sanon, kato jos mulla on lastia. Ei joo. Edi! Edi. Joo, tule. Vielä on yksi siellä samassa. Anna mulla muutama paras Ne oli. Vittu yksitellen laittaa haalia sisään kun... No kaikki. Nyt loppu kaikki. Tekki on. No 2 kieltä konepistoli. Tippuu. Olisikohan se ollut viimeinen, että saatais parempi pyssy. Tässä oli ihan lähellä se yksi rysky. Ne voi aika nopeasti lähteä pois ne raadot. Samassa paikassa on vielä. Käykääs, hei, kellä niitä Claymoreja oli? Käykääs panostamassa toi... Siellä on vielä vihollista. Eikö se nyt pääse juokseen kyllä? Siellä on gas stationin takaa jossain. Hyvin meni, että tekisi ehkä yksi lipas. Pitäis saada tapettua yksi jätkä lähellä. Mulla on 2,5 lipasta tähän. Mites tuo norttipuolen jätki? Urkataanpas. Asema siinä. Vittu 2,5. Yksi ryssä lähti sinne oikealta sen paloaseman kulmalta etenee ylemmäs. No joo, mä sitten oli tuolla bensa-asema siinä vittu myymälän nurkalla ei. Nekin on tullut lähemmäs.
Pitäisikö kokeilla rynkkyhakkea sille näkettä? Koita juossa sinne. Siellä on ehkä vähemmän porukka. Täällä on useampi tuossa autossa. Jos autossa on paljon enemmän. Minkä suunnilleen tapoit? Siellä meistä katsottuun vasemmalle kulmalle, siinä missä on se kaatunut auto sen vieteen. Ei vittu, täältä löydy yhtään ruumista. Se voi olla, että se katos niin nopea. Aika homma. Tänne Holtsikalle ainakin pääsin vettä, että mä tämmösen enemmän rakennuksessa. Ihan sama tyhjin käsille lähemmin laitan pommi. Masa jäi. Masa, sorry. Ei pelasta millään tosta. Vittu ei kevät, mikä tilanne. No vittu viimeiset. Aivan tuolla. Kuolisivat jo nälkään, saatana. Ei tsiikkaa tätä tykkää. Niin joo, ja hei, mulla on muuten hirveät määrät lääkintätarvikkeita. Se. Oothan osvattu paikoillaan hetken, niin alkaa sun reppu Joo. näitä. Edusvat edit. No. Tarvitsetko sä siteitä? Eikö mulla ollut ihan tarpeeksi? On mulla 6. 10. Mulla on ihan liikaa, en tarvi yhtään enempää. No mulla on 20 näitä. 20 sidettä 10 morttia ja sain kaikki mitä siellä on. Missä osvattiin? Se osvatti vielä hengissä. Joo, täällä hiippaile raamissa, jos joku tulis metrin päin. Pirun varovaisia noinkin osaa olla. Käytiin kyllä hyvin maastoa suoja. On Tirppersonilla tää hyvin. Hui! Mä näin yhden vihdoinkin juoksun siellä. Se juoksi tuolla... Mä luulen, että mä näin tuolla
Mutta betonirenkaat ne luoneen jotain, jonkun joka olisi voittanut juosta tuonne raunioille. Osvatti jonnekin tällä raunilla on ottamassa vastaan. Siellä menee betonirenkaiden takana, ne ei sekattuma, siis. Betonirenkaat löytyy. Betonirenkas oikein. Ne on niistä oikealle. Siellä mikä se nyt on sitä. Vähän tekniikkaa. Sieltä ne koittaa oikealta puolelta näkyy. Mulla on tämmönen tekki KK-pesäkin täällä raamiossa. Joo, oota, että ne tulee vielä lähemmäs. Tuolla on yksi mies makuultaan vasemmalla puolella tietä. Ihan siellä tuolla tiellä kuitenkin. Tämä on paha läpi. Toi... Mä aloitan tuossa punaisen dopin, tuolla makaa yksi tuolla saukkepuolella tietä. Vielä on siellä mäessä hetki. Sitten katsotaan, missä niitä menee. Nyt tulee yksi. Aika lähellä niitä kiviä, mitä kautta koukattiin. Joo, antaa tulla. Mä en nosta päätä ennen kuin kuulen niitten puheen suunnassa. Mä tapoin yhden. Joo, mulla on näköhavainto yhteen komparissa tähtää teitä. Olisiko 75 metriä 50? En kehtä paljasta itse. Sulla on vielä lähempänä niitä. Sain yhden tekin. Kuis menee? Mulla on vielä pystyssä. Siellä on siinä mäellä, missä on ne kivet, niin siellä on useampi. Joo, mä yhden nappasin. Ei oikein täältä etäisyydeltä muuta kuin heilahan vaan. Mä ripäkkään. Sait taas jo 3 juoksua minua kohti, yhden nappasin tässä. Nyt on 5 tapaa. Mulla on pari ripaasta. Ai jätetään. Nyt mä saan toisen. Kylläpä piisaa useampi. Niin vähän ammuksia, että on pois aseesta, että Sinne Sain tippi taas. näköjään. Tapoin tässä yhden. Oliko jo viimeinen? Nostetaanpa vähän päälle. Tuolla on vielä asemalla on yksi. Uskottaisin vähän tavarussia. nyt ammutaanko meitä selustastakin nyt?
Nyt tulee selustastakin. Jos meillä Koittaa sen etenee, kalasniku. mä tuun mukaan. No joo, eikö se vitun ruumis hävinnyt nokaadessa? Vielä on yksin sun eessä. Nyt tippuu siihen aseman eteen. Siellä on vielä yksi kaveri. Se on oikein ylhäältä. Minua ampuu joku. Sai. Jes. Nyt luuttaa. Onko vielä lisää? Ootteko te molemmat siellä? Ollaan. Nyt aseita. Meillä tulee North-East puolelta kanssa lisää jätkiä. Bensa-aseman takana on sitten lisää, jos tarvitte. Saatko sä osvatti monta lipasta? En kerennytkaan. Bensa-asemallako on vihollista? Oh. Onko ne ihan sinne hollille, etkö et siellä on lähellä? Ja me on tässä valkoisessa rauniossa, mikä on East puolella. Voisit osvatti ottaa talteen näitä medical tarvikkeet, koska mä tuun puoleen kohti. Mun on pakko saada luutettua kohta joku. Ready, okei. Okay. Joo. Se on tossa, missä on North-Eastissä iso kivimäen päällä, niin sen kiven niin oikealla puolella. Tämäkö minne mä menen? Mä koitan koukata sen selusta. Näetkö sä äidin mut? Näen, joo, sun oikealla puolella se on jossain. Nyt mä perkele koukkaan sen selusta. Mä vähän supressa. Onko se minkä verran, jos mä katson täältä kiveltä suoraan, niin onko se minkä verran kivestä niin eteen tai taaksepäin? Veikkaan, että se on tän kiven täällä meidän puolella. Elikkä sauttipuoli, jos kierrät kiven Nortin Mä kautta näen ympäri. sen. No sekin on kääntynyt mua päin tosiaan, että Toinen.
Tippu. Te saitte se hyvä. Jees. Molemmat laakossa leikki. Teamwork, motherfuckers. Ai sitä edellytetty. Siinä tappanut nyt. Ei kyllä koskaan ollut this intense firefights ei kummihistoriassa. Eikä riitä. Joo, se on Perkele se hävi. Hakkas on pieni. tien toisella puolella on sitten Tuolla Stace. näkyy kaksi vartiomiestä ainakin. Suunnassa 300. Arvioitu etäisyys 150 metriä tai 200. Joo, arvioitu etäisyys 200 metriä. Pitäisikö meidän käy vaan kimppuun niinku sikalimppuun? Mennään vähän taas jokainen ottaa vähän omasta suunnastaan, niin ei olla kaikki samassa suojassa. Näettekö te onko siellä enempää? Meikäläinen ainakin levittäytyy tänne Southwestiin korkeammalle. Aika huonosti on meillä suojaa. Joo, täällä Northeast puolella on nää isot kivet. Tää löysin Southwestista itselleni hyvän kiviaseman. Päästä ristitun. Kuinka paljon siellä on tavaraa? Tämmönen semi-iso kivi, että ei tähän koko ryhmää pysty. Niin, mutta paljon siellä on Hei, siellä on vihollisia. Joo, siellä pihalla on itse asiassa ryhmän verran vihollista. Ei näytä hyvältä. Ne muut on tuolla ton punavalkoisen masto edes. 2 on tuolla katoksen alla, mikä tuossa näkyy toi aukko. Onko se ryhmä paikalla? Ja se tuolla punavalkoisen masto edes siellä on ryhmän verran porukkaa. Onko ne, jos ne seisoo paikalla, niin lyö GP siihen. Ja se ei ole paikalla. Kartasta voitte arvioida oman etäisyyden. Minä voin tiputtaa tänne vartijan tässä muurilla. Mä en pysty ampumaan ainakaan täältä GPtä sinne mulla talo ees. Tuolla menee UAV, tulee tänne päin Vestistä sitten. Luovi. UAV, tollain vitun pispille. Se näkee toi UAV kohta meidät, jos ei me aleta toimimaan. Ja Saadaanko me GPtä sinne sisäpihalle? mä en pysty Osvatti täältä hoitaa, asemasta Osvatti hoitaa. Heti kun GP räjähtää, niin tappakaa kaikki, okei? Okei. Mä lähden ryömiin semmoset paikkaan, että mä voin auttaa. Zetu on jossain. Voi pilli. Mikä se oli? Zetu sellainen vitu ilmatorjunta pikki. Mistä tulee? Tutka-asema. On vissiin eri tutka-asema, se on keskellä tot monttuu sautassa. Tutka-aseman tällä puolella, norttipuolella makaa yksi jätki. No mä näen tukka. Olisiko
aivan tosta optiikkaa, jos mä pistän nyt tän GPn sinne vaan ja... Laita vain. Onks toi Osvaltin kanssa? Joo, mä ammun kyllä. Tutkan takana yksi. Mukava risti tuli. Nyt mä heitän tän Loistava. menee tasan. Tulo yksi lipas tähän pakkaan. Onko siellä kukaan hengissä enää? Tää Osvatti näkee, niin se raunia on selvä ja tutka on selvä. Etenen pommittamaan. Meikä jää Overwatchiin tänne NS-tarkkuuskivärkissä. Meidän Joo. suojan tossa. Kaikesta säätämisestä huolimatta niin oltiin just siellä missä pitikin. Mä en ollut ainakaan yhtään missä mun piti olla, mutta tuli ihan hyvä paikka. Silloin ritit tehtiin. Hyvä oli kahta, kun ne alkoi teitä ampumaan napsinkin lyykkeistä, ne kätti minua kohti sitä työammutti sitten, ne taas letti selälle. Nää on sohos. Tuli vaan ees takaisin. Nyt siellä röömii joku sissi tuolla tutkalla. Älä makuuta asena poppi. Oho, Hoidetaanko saman tien se toinenkin pois, kun ne on lähekkäin? ollaan nyt Hoidetaanpa. Se oli jossain north-east-puolella. Aika lailla suoraan itää, ei tarvi paljon norttiin. Mä annan sulle räjähteen. Tai enpä annakaan ihan vielä. No, joo, ota saavan kanssa. On ainakin toinen. Tossa missä on Eastissä on tuolla iso murikka horisontissa, niin sen alapuolella on suoraan toi tutkapyöri. Eastissä vähän, joo. Suoraan isä. Jep. Joo, mä näen. Mä saakin noin kauan. No, eikös auto lähtee koko porukalla sinne vaan. Otellaanko mä Osvaltiin? Ei eikä siellä tullut vasta liikkuu ajoneuvo. tiensuuntaisesti. Missä on ajanut? Etteikö Ajoneuvo tien liikkuu norttiin päin. Pitäisikö mun jättää Tellu tänne, mä oon taas tässä tiellä, mitä se ajii. Jättää se vaan. haittaa. Siihen joku kompastuu jossain. Näköjään ne tuon sun tellut kalastaa koko ajan. Niin näkyy.
Vittu joo taas räjähti. Oliko se kopteri missä jäi tuohon puihin? Ei, kun se taisi olla tellu, siinä oli useampi räjäs. Tässä nyt hevi alako pakku. Taisi mennä läpi tehtävä. Onko siellä useampikin? Riitti ton viimeisen vaiheen läpimeno.